the black lines. Äsken tuossa autossa mietin, että kun satoo vettä, niin semmonen akka just siellä silleen vittu mä kastun, niin onpa nyt vaarallista. Mitä vitun väliä sitten, jos tippuu pari vesipisaraa taivaalta päälle? Siihenkö sitä sitten säätänä kuuluu? Iltakävelyllä ajattelin kierrolaista kippahtaa tänne asti kävelylle. Mitäpä tässä muutakaan tekemistä työttömänä kuin kävele päivät piikki. Tänään tuli pestyä pallon virekko. Kova homma. Maybe this isn't right.